No niin, hei. Mä oon Tanja Ryymin School Innovation Learning Center-hankkeesta Oulun yliopistolta. Mä oon täällä mobiilikesäkoulupisteellä esittelemässä näitä 3D-ympäristöjä opetuksessa. Ja meillä on käytössä täällä tämmönen Mesmu-palvelu, joka on, löytyy verkosta osoitteesta mesmu.com, mistä voit käydä itsellesi helposti luomassa tämmöisen 3D-ympäristön. Ja me tykätään käyttää 3D:tä opetuksessa ihan sen takia, että 3D tuo ehkä siihen opetustilanteisiin muutama uuden tämmöisen ulottuvuuden, erityisesti vuorovaikutusta rantaa opetustilanteissa. Jos mietitään tai verrataan tämmöisiin tekstipohjaisiin verkkoympäristöihin, eli näissä 3D-ympäristöissä liikutaan tämmöisillä omilla avattarilla, jotka sitten mahdollistaa sen, että kun siellä ollaan porukalla, niin tulee semmoinen fiilis, että hei, tässä ollaan yhdessä samassa tilanteessa. Lisää 3D-ympäristöistä sitten näkee tuolla mobiilikesäkoulussa.